Marsin nettipäiväkirjat. 16.5.220. Utopia Planitia. Oli hiljaista. Tuuli. Sitten se ilmestyi. Yllättäen. Pyytämättä. Halki pölymyrskyn se putosi. Putoaa. Tapahtuiko se jo vai onko se vasta tulossa? Joka tapauksessa se on mitätön purkki. Keskeltä mustuutta muljahti näkyviin. Nyt se sylkee tulta, sitten se katosi pölymyrskyyn. Ihan kohta tulet sammuvat, sitten se putosi äkkiä lopun matkaa kuin kivi. Kivi putoaa kiveen, nyt se törmää kuin kivi oikeaan kiveen. Pompahti, kaatuu, liukuu, pyörii. On hiljaista, tuulee, muuta ei ilmene. 6.5.2023. Kolumni Veikkaaja-sivustolla. Tosi TV:n tosi jännä vedonlyönti oli tällä kierroksella tavallistakin jännittävämpi. Valitettavasti kukaan osallistujista ei tällä kertaa vienyt pottia kotiin, sillä yksikään matkalainen ei kuollut laskeutumisessa. Osallistuneiden lomakkeiden joukossa oli myös joitain omin käsin kirjoitettuja ei kukaan vaihtoehtoja, mutta koska omien merkintöjen tekeminen vedonlyöntilipukkeeseen on sääntöjen vastaista, veikkaukset hylättiin. Parempi onni ensi kerralla. Pelkkään sokkona veikkaamiseen ei enää tarvitse tyytyä, sillä uutta kuvamateriaalia Marsista on luvassa taas pian. Pääsette omin silmin näkemään kaikkien aikojen koko historian ensimmäiset ihmiset Marsin karulla pinnalla. Kuka on nyt ensimmäinen nolautuja ja miten menetetään kasvot vieraalla planeetalla? Kuka ylittää Mars-asunnon kynnyksen ensimmäisenä? Istuuko habitaatin sisustustyyli vaativien uudisraivaajiemme vaativaan makuun? Kotitallentimet valmiustilaana nämä pätkät haluatte katsella uudestaankin. Toinen pääkohteemme Afganistanin konesodat jatkuu tietysti myös edelleen ja vielä ehtii laittaa tämän viikon vedot sisään. Viime viikon konesotaveikkaajat sen sijaan saavat halutessaan rahansa takaisin Helmandin alueen yksiköiden osoitettua outoa taisteluhaluttomuutta eikä voittavaa joukkuetta sen paremmin kuin yksittäistä robottiakaan ole siis saatu selville. 16.5.220. Reima. Täällä on kylmä. Ihan hiton kylmä. Onkohan isä jättänyt taas oven vahingossa roolleen? Kohisee kuin öiset aallot, jotka osuvat rantakalliin. Sample complete. Ready to continue?